Moikka, se on Viikka ja taas täällä takaisin Veikkausliiga-aiheiden parissa. Tällä kertaa me arvostellaan näitä talven aikana tapahtuneita siirtoja. Näitä tulee todella monta, voin luvata sen, koska siirtoja tapahtuu läpi talven ja tää on yksi hyvä videoidea. Kerro kommenteissa, mitä Veikkausliiga-aiheisia videoita sä haluisit nähdä tai ylipäätään minkälaisia videoita sä haluisit nähdä. Ei muuta kuin ränkätään näitä talven siirtoja. Tässä ei tosiaan ole kaikkia, koska joistakin mulle ei ole vaan yksinkertaisesti mitään sanottavaa. Ei ole näistäkään kaikista, mutta mä koitin kasata kaikki parhaat. Eiköhän lähdetä liikkeelle heti ensimmäisenä. Napataan täältä Leislahti. Ilveksen entinen maalivahti Leislahti siirtyy KTP-riveihin 2-vuotisella diilillä. Jännä, että eivät antaneet Lepolalle jatkodiiliä, on tosi yllättynyt siitä. On kuitenkin ollut ihan sika hyvä maalivahti. Nuori, kehittyvä, hyvä maalivahti, joka tarvitsee peliaikaa. Tämä on ehdottomasti nelonen. Varmasti saa liigakokemusta enemmän ja uskon, että oikein hyvä diili. Sitten otetaan täältä SJK:sta lähtenyt Jesse Öst. Tämä harmitti tosi monia SJK-faneja ja on varma siitä, että monia muitakin. Ehkä liigan aliarvostetuin maalivahti nyt ollut lähiaikoina. Tosi hyvä veskari. Uskon, että pelaa kakkosveskarin paikalla. Mikä siinä? Sopimus loppuu. HJK tarjoaa enemmän rahaa. Näin se menee. Otetaan heti seuraavaksi HJK:n toinen hankinta. Paananen, Aleksi Paananen Interistä. Ja nyt me puhutaan tästä aiheesta. Tosi moni on kommentoinut niin kuin HJK:n näitä siirtoja silleen, että miksi te hankitte tällaisia pelaajia, nyt toi se rahaa, mitä käyttää. Se on täysin totta. Mä kerron sulle heti 3 syytä, minkä takia HJK aloittaa tällaisia siirroilla. 1. HJK kuitenkin haluaa voittaa se Veikkausliigan, ja sitä varten ei valitettavasti tarvii miljoonien eurojen jyriä, vaan kotimaiset, luotettavat, hyvät pelaajat. Kaikki on osoittanut olevansa Veikkausliigan eliittiä ja huippua. He rakentaa se pohja ensin. Siinä on ensimmäinen syy. 2. On paljon helpompaa hankkia kalliita, hyviä pelaajia vasta hetken päästä. Kausi saattaa olla jossain vielä käynnissä. Hyvät pelaajat todennäköisesti neuvottelee parempia diilejä ja koittaa skautata sieltä jonkun, joka ei ole saanut diiliä, jolloin sä saat sen myös paljon halvemmalla. 3. syy on toi hinta näillä kotimaan hyvillä veikkausliigapelaajilla. Sä pääset pikkusen halvemmalla ja sä voitat Veikkausliigan ja sä saat hyviä vaihtopelaajia Eurooppaan. Sinne klubi kuitenkin tähtää. Mun mielestä tää klubin toiminta on loppujen lopuksi tosi hyvää, mutta tää on tosi outo siirto. Tää on todella outo siirto. Annetaan sille 3. Vähän yllätyin kyllä. Toi oli jännin näistä. Meiltä löytyy vielä klubin kavereista Tuomas Ollila, Ilveksen entinen laitapuolustaja. Ilveksen joukkue meni kyllä todella uusiksi, mutta on he hankkinut jo paikkaajiakin näille alueille. Ollila, vasen laitapakki, tämä tarkoittaa varmuudella sitä, että Murillo lähtee. Mun mielestä on selvä merkki siitä. Hankkivat Veikkausliigan parhaan vasemman laitapakin hänen tilalleen suurin piirtein. Todennäköisesti pääsee maajoukkuekutsuille nuori kaveri, tosi hyvä siirto klubilta. Ja käsitellään sitten tätä Ilvestä, joka on kärsinyt suuria pelaajamenetyksiä. Viime kausi oli jäätävän heikko, mutta jotain positiivistakin, nimittäin Felipe Aspegren palaa Ilveksen paitaan. Tosi luonnollinen siirto, jotenkin tuntui siltä, että Aspegren ei ihan sopinut sinne Seinäjoelle. Nyt pääsee kotiin käytännössä takaisin, pelannut Ilveksessä aikaisemmin ja tosi hyvinkin. On innoissani, hieno siirto. Onhan tämä aika siisti. Mä ehkä jopa antaisin sille femma. Aspegren pääsee kotiin, Ilves saa hyvän oikean laitapuolustajan, kaikki hyötyy ja onhan toi nyt makee, että Aspegren pääsee kotiin. Ja se myös vaikuttaa, että Veikkausliigassa on tosi vähän laitapuolustajia. Musta tuntuu siltä. Nykyään ne on wingbackkejä tai sitten ne siirtyy muihin tehtäviin. Otetaan nyt putkeen tää Ilves-aihe, niin Santeri Haarala Kupsista. Taisi tulla Kupsista. Takaisin ei ole oikein ura lähtenyt nousuun, mutta pari hyvää kautta pelannut Ilveksessä, palaa sinne. Ja uskon, että edelleenkin nuori Haarala pystyy ehkä saamaan pikkusen boostia uralleen takaisin Ilveksessä.
annetaan kolmonen, se on perushyvä siirto. En mä sanoisi mitään enempää. Otetaan täältä mysteeripelaaja. Pelaaja, josta mä tykkäsin tosi paljon, kun oli Suomessa, Darren Schmidt. Pelasi Hongassa 2 kautta sitten yksi reissu, muistaakseni johonkin arabimaahan, ja nyt palaa Interiin, eli Suomeen takaisin. Loistava siirto, mutta tässä on aina se riski, että kaveri ei pelaa hirveän hyvin. Mä tykkäsin hänestä hirveästi Hongassa, ja mä yllätyin siitä, että hän lähti. Musta ylipäätään tuntui, että kaikki unohti, että tämä kaveri edes lähti. Antaako Inter hänelle ykköshyökkäjän paikan? Ite en ehkä vielä antaisi. Sori, kakkonen. Voi todistaa mut vääräksi. Mä toivon, että todistaa, koska mä dikkaan tästä pelaajasta oikeasti. Ja koska ketjureaktioita tapahtuu koko ajan, voisi myös sanoa, että koska Smith ei mennyt Honkaan, niin Honka hankki sitten Muzingan. Tämä on pelaaja, josta mä pidän todella paljon. Hän pelasi PK35:ssa loistavan kauden 2 kautta sitten, siirtyi Seinäjoelle. Hänelle ei ollut oikeastaan käyttöä missään vaiheessa. Yllättäen pelasi akatemiassa paljon. Laitetaan kolmoseen. Ollaan reiluja. Jos Haaralla on kolmosessa, niin niin on Muzinga. Ei ole päässyt näyttää Veikkausliigassa, joten ei se voi olla sen korkeampi. Ja joo, myönnän, Smith on parempi pelaaja kuin Muzinga, mutta tuossa saattaa olla vähän isompi riski tuossa Smithin kohdalla. Lisää Interin kavereita. Lahdesta tullut Sediu, laitahyökkääjä. Muistaakseni 2 vuoden diilillä. Itse en ole ollut mikään suuri fani koskaan. Mun mielestä hän on aika perus hyvä hyökkääjä, laitahyökkääjä. Kolmonen on ihan hyvä. Meiltä loppuu tilamis esitellä näitä. No, kuitenkin. Koko Veikkausliigan yksi mun suosikeista, Makario Hinklover. Pitäkää hyvää huolta hänestä, Seinäjoki. Toi on ihan pirun kova kaveri parhaimmillaan. Tässäkin on omat riskinsä. Hänellä on loukkaantumishistoriaa. Hän on päässyt pelaamaan Suomessa vaan Helsingin IFK:ssa. Mutta tuttu coachi, todella hyvä laitapuolustaja. Mun on pakko. Siis tää menee kans femmaan. Tää on laitapuolustajien päivä. Itse asiassa aika hauska, maalivahdit 4, laitapakit 5, mutta joo, osaa pelaa hyökkääväkin laitapuolustajan paikkaa, tosi monipuolinen, parhaimmillaan pirun kova ja pahimmassa tapauksessa voi olla aika loukkaantumisherkkä. Seinäjoki kasaa vaarallista joukkuetta. Voin sanoa, että jos kausi starttaa hyvin, niin kyllä sieltä mitalli alkaa kohta tulemaan. Ja mä jätin 2 vähän mysteeriä tänne vikaksi. Jusif Ali Lahteen. Hänkin IFK on entinen pelaaja. Ilmeisesti kukaan heistä ei oikein jatka IFKissä. En syytä. Sedjun paikkaajana todennäköisesti tulee varmaan olemaan sellainen puola-avauksen mies. Avaa matsit ja katsoo, miten menee loppukausi joku muu paikkaa, jos ei ala hyvin. Valitettavasti, sori, kakkonen. Se on aika samantyylinen kuin Sediu, mutta ehkä vähän pienemmällä egolla, joten hänellä on vielä todistettavaa. Siellä on 2 kaveria, jotka voi näyttää mut vääriksi, joten näyttäkää, se olisi tosi mageeta. Ja viimeisenä todella aliarvostettu pelaaja, nimittäin Baliso. Oulu, ei anteeksi, siis Mariehamina entinen pelaaja siirtyy nyt Ouluun muistaakseni 1 vuoden diilillä. Uskon, että Oulussa löytyy jonkinnäköistä paikkaa hänelle. Hän on vähän Malolon tyylinen pelaaja. Silti en usko, että tulee tekemään hirveästi Oulussa. Annetaan 2 vai 3. Kyllä se nyt on 2. Nopea tiivistys näistä. Yksikään siirto ei ole ollut huono. Yleensä niitä ei tule tähän alkuun. Katsotaan lopputalvesta. Siellä varmaan alkaa näkyä jo aika pirun kovia pelimiehiä. Ei sille, että he ei olisi, mutta ehkä me saadaan joku täysin uusi pelaaja Veikkausliigaan. 5:ssa laitapuolustajia. Mä dikkaan heistä paljon. On vähän puolueellinen, mutta siellä on tosi hienoja tarinoita. Aspekreen takaisin Ilvekseen. Ollila pääsee näyttämään Suomen kovimmassa seurassa, ja Makario, miten pysyy formi eri seurassa kuin IFK:ssa. 3, siellä on kovia pelimiehiä, uskon, että jokainen pystyy menestyä, jos löytävät formin. Ja vielä nopeasti 2, jokainen pystyy osoittamaan mut täysin vääräksi. Noissa on otettu tietty riski noissa pelaajissa, toivotaan, että se
kannattaa. Mutta siinä se nyt on. Kerro, miten sä olisit muuttanut tätä arvostelua. Muista painaa likeä, jos edes yksi pelaaja menee samaan kategoriaan sun kanssa. Ja kommentoi jotain kivaa, vaikka se, että millainen sun taulukko olisi ollut. Kiitos tosi paljon, että katsoit. Nähdään ensi videon parissa, mikä ikinä se onkaan.